No niin, hyvää huomenta teille jokaiselle ja tervetuloa tänne Inton ja Lajina Mielen yhteiseen tämän aamun webinaariin. Seuraavan tunnin aikana me päästään syventymään johtajan tunnetaitoihin. Mä oon tosiaan Helmi Yliknuuttila ja mä toimin Into Seinäjoella tapahtumakoordinaattorina ja myös tämän tapahtuman juontajana. Jos sulle Into Seinäjoki ennestään ei ole tuttu organisaatio, niin lyhyesti sanottuna me ollaan Seinäjoen kaupungin elinkeinoyhtiö ja toimitaan tämän alueen yritysten parhaaksi. Ja voit tutustua lisää meidän maksuttomiin ja monipuolisiin palveluihin meidän verkkosivuilta. Ja tämän aamuisen webinaarin pääpuhujina meillä on Mirjami Kirjonen ja Pia Tulisalo. He on kummakin toimineet jo vuosia yrittäjinä omilla tahoillaan, mutta nyt tämän vuoden huhtikuussa he yhdisti voimansa ja perusti yrityksen nimeltä Lajina Mieli. Ja se oli oikeastaan se syy, minkä takia me haluttiin Intona lähteä järjestämään heidän kanssa just tämä tapahtuma, että voidaan nostaa tätä hienoa ja uutta tuoretta yritystä esille tämän webinaarin kautta. Ja tietysti myös Mirjami ja Pian aihe, mistä he puhuvat, on tosi tärkeä aihe varmasti tämän alueen kaikille yrittäjille ja muillekin, jotka jollain tavalla toimii johtajan tai esimiehen asemassa. Ja tosiaan ennen kuin mä päästän Mirjami ja Pian ääneen, niin voisin vielä niin muutaman käytännön asian sanoa. Teillä on osallistujilla mahdollisuus esittää kysymyksiä ja kommentoida tämän webinaarin aikana. Ja oikeastaan niin sitä suositellaankin teille, että mielellään Mirjami ja Pia vastaanottaa teiltä paljon kysymyksiä ja kommentteja. Käydään ne sitten tämän tapahtuman loppupuolella lävitte. Ja jotta niin Mirjami ja Pia voi lähettää teille osallistujille materiaalia tämän webinaarin jälkeen, niin mä oon heille luvannut laittaa teidän osallistujien sähköpostiosoitteet. Mutta jos sä et halua, että sun sähköpostiosoitetta laitetaan Mirjamille ja Pialle tämän webinaarin jälkeen, haluat, että ne jää vaan meille Intoon tuonne rekisteröityneiden listaan, niin siinä tapauksessa voit laittaa sähköpostia helmi.yli-knuuttila@intoseinäjoki.fi osoitteeseen. Tai sitten voit ihan tuohon esitä kysymysosioonkin laittaa oman nimesi ja tiedon, että et halua saada materiaalia Mirjamilta ja Pialta tämän webinaarin jälkeen, niin huomioidaan sekin sitten. Ja tosiaan teillä näkyy tuo esitä kysymysosio tuossa teidän ruudulla, niin se on se osio, mihin voitte kommentoida ja laittaa muitakin huomioita tämän webinaarin aikana. Ja me julkaistaan osa niistä kaikille näkyviksi, mutta tietenkään sitten, jos sinne tulee jotain semmoista, minkä haluat vaan vaikka mulle lähettää, niin sitä ei sitten julkaista tuonne kaikille. Ja kolmas ja viimeinen asia, minkä haluan vielä sanoa teille ennen kuin aloitetaan, on se, että mä tiedän, että on tosi kova kiusaus usein webinaariaikana ruveta tekemään samaan aikaan jotain muita töitä tai hommia, mutta mä suosittelen, että keskityt tähän seuraavan tunnin aikana tähän aiheeseen pelkästään, että saat varmasti enemmän tästä myös sitten irtikin. Ja jos jostain syystä joudut lähteen kesken kaiken, niin meiltä tulee myös tallenne tästä tapahtumasta sitten. Mutta mä voisin oikeastaan päästää nyt Mirjami ja Pian ääneen. Tervetuloa ja antoisaa webinaaria kaikille. No niin, kiitoksia. Tervetuloa meidänkin puolesta. Me tehdään yhdessä historiaa. Lajina Mieli Oy:n ensimmäinen webinaari. Kiitos Into Seinäjoelle, että päästiin tämä teidän kanssa toteuttamaan. Alun perinhän meillä piti olla aamiaistilaisuus Seinäjoella, mutta tämä on hyvä näin. Me saatiin tästä valtakunnallinen tapahtuma, kun päästiin webinaarin kautta tätä sitten toteuttamaan. Mutta tervetuloa. Ja myös minun puolestani oikein kovasti tervetuloa. Vietetään tämmöinen tärkeä, mukava, antoisa tunti. Kyllä. Meillä on aika iso teema tunniksi vedettäväksi. Ja me ollaan ajateltu toteuttaa se nyt niin, että te olette saaneet etukäteen jo tarinan pohjalaisesta kasvuyrityksestä. Tarina voisi kuulua jollekin toisenmoisellekin yritykselle, mutta me ollaan valittu tämä. Ja aivan alkuun mä luen sen tässä vielä läpi. Jos et ole ehtinyt sitä etukäteen lukemaan, niin nyt vieläkin ehdit hyvin mukaan, kun maltat tämän kuunnella. Ja
tosiaan niin kuin Helmi sanoi, niin me lähetetään sitten materiaaleja vielä jälkikäteen, missä on meidän ydinasioita koottuna ja tallenne sitten vielä tästä toteutuksesta. Mutta lähdetään liikkeelle. Syvennytään ensiksi meidän tarinaa. Perheyritykseen on hiljan tullut ulkopuolinen toimitusjohtaja. Hän on todellinen visionääri, joka taitaa strategisen ajattelun. Lähtökohtaisesti yrityksessä on hyvä henki. Vuosien varrella epäkohtiin ei kuitenkaan ole puututtu ja väki ei ole tottunut haastamaan itseään ja omaa tekemistään. Hyvän startin jälkeen toimitusjohtajan paineet alkavat kasvamaan, sillä haluttua muutosta ei tapahdu. Seuraava hallituksen kokous on tuloillaan, jossa toimitusjohtajan tehtävänä on esitellä tehtyjä toimenpiteitä. Toimitusjohtaja on ärtynyt ja hermo kireällä, koska hän tietää, ettei suunnitelmat ole toteutuneet. Turhautuminen kohdistuu firman avainhenkilöihin. Hän on jo mielessään miettinyt, kuka saa lähteä. Valmistellessaan hallituksen kokousta toimitusjohtaja päättää kutsua johtoryhmän koolle. Toimitusjohtajan lisäksi johtoryhmään kuuluvat firmassa pitkään toiminut talouspäällikkö, joka tuntee luvut etuja takaperin. Asialleen vihkiytynyt ja uutta sukupolvea edustava tuotantopäällikkö. Kaikesta innostuva ja aikaansaava markkinointipäällikkö sekä ICT:stä ja ihmisistä innostunut IT-päällikkö. Aivan yllättäen johtoryhmän kokous on täysi fiasko. Visionääri toimitusjohtaja menettää malttinsa ja haukkuu totisen talouspäällikön kovin sanoin. Diplomaatti tuotantopäällikkö vetäytyy tilanteesta ja vaikenee. Innostuva markkinointipäällikkö on kerrankin vakava. Mutta miten toimii tunnetaitava IT-päällikkö? Tähän luvattiin palata tässä webinaarissa. Käydään ensin vähän läpi, että Pia, mitä tuossa johtoryhmän kokouksessa tapahtui? Voin veikata, että siinä varmaan tapahtui aika paljon. Monenlaista tunnetta. Ehkä pääasia on se, että jollakin tavalla nämä johtoryhmän jäsenet ei toisiansa kohdannut siinä tilanteessa. Todennäköisesti paine oli aika kova itse kullakin ja ihmiset reagoivat siihen toisen olotilaan. Joo. Siinä jotenkin lähti vähän mopokäsistä ja yhteistyö tyrehtyi sillä hetkellä. Paljon tunteita ja nopeita reagointia. Niin, paljon tunnetta ja nopeaa reagointia, kyllä. Joo. Ja millaisia tunteita sun mielestä tuossa aktivoitui näillä henkilöillä? Varmaan todella monenlaisia. Että, varmaan semmoista suuttumusta, ärtymystä, ehkä vihaa, pettymystä. Tämmöistä tunnetta, loukkaantumisen tunnetta, epäarvon tunnetta tai sitä, kuinka mua kohdellaan näin. Ja sen lisäksi, mitä ihmiset niin kuin keskenään koki, niin ehkä sitten itse kukin saattoi myös omassa mielessään miettiä, että no, miten mä nyt näin, tai ehkä oli itteensä pettynyt, tai että monenlaista tunnetta. Varmaan paljon myös semmoista, mitä on vaikea saada siinä hetkessä kiinni ja sanottaa. Kyllä. Tunnistatko itseäsi jostakin näistä henkilöistä? No ilman muuta. Miten toimit painetilanteessa, jos ei ole ihan tilanne hallussa? Joo. No ehkä semmoisia asioita, mitä olen tässä vuosien varrella opetellut, niin on kyllä tämä diplomaattituotantopäällikkö. Että mä koen, että mulla on ollut henkilökohtaisesti kaikkein vaikein opetella sitä, että miten mä tuon esille, jos mä olen tyytymätön johonkin tai joka käyttäytyy epäasiallisesti, että semmoinen rakentavan kriittisen palautteen anto. Joo. Ja ehkä sitten vähän tämä markkinointipäällikönkin tämmöinen, että tavallaan innostuu helposti, mutta sitten kun pitäisi kertoa niistä omista tunteistaan, niin se onkin aika vaikeaa. Että onneksi sitä on asiakkaiden kanssa saanut harjoitella, niin sitten sitä on oppinut vähän tekemään siellä omassa arjessa. Mitäs sinä, Mirjami, niin mihin näistä henkilöistä samaistut? No kyllä, voi yhtä lailla paristakin henkilöstä löytyä omia toimintatapoja, mutta kyllä mä jotenkin ajattelen, että toi toimarin tapa reagoida aika voimakkaasti, ettei ehkä ole niin tietoinen siinä hetkessä
itsestään ja omista tunteistaan. Että en nyt varmaan lähtisi haukkumaan ketään pystyyn, mutta että se voisi näkyä esimerkiksi sillä lailla, että lähden puskemaan sitä omaa viestiäni tai ajatustani voimallisemmin, enkä sitten malta pysähtyä siihen tilanteeseen ja hetkeen. Mm. Ja tämä on tietysti, jos ajatellaan ihan tämmöistä tunnetaitojen ydintä, niin juuri tämä, että siitä huolimatta, että meidän asioita sanoiteta, niin kyllä me koetaan, meidän keho rekisteröi toisten tunnetiloja. Joo. Että me paljon vaistotaan ja huomataan, tunnistetaan, meidän keho tunnistaa toisen tunteita. Että sillä tavalla niin ne kyllä jollakin tavalla vaikuttaa, kyllä, vaikka me ei ole tietoisia. Kyllä, ja tuolla arjessa kuulee, että ihmiset puhuu, että musta tuntuu, että siinä oli jotakin kummallista tai että sitä aistii sitä ilmapiiristä kyllä. Kyllä. Joo, hyvä. No meillä on tässä aika kova väite siitä, että tunteet on yksi eniten väärin ymmärretty asia liiketoiminnassa. Mm. Millä voisi perustella? Mun mielestä me voidaan perustella sitä kahta kautta, että jos lähdetään ensin sieltä arjesta ja kokemuksesta, niin kyllä viimeisen 20 vuoden aikana huomaan selvästi, että jollakin tavalla niitä tunteita ei ole otettu huomioon liiketoiminnassa. Tai on ajateltu, että se on jotenkin heikkoa tai se on semmoista, mikä ei kuulu asiaan. Joka on sinällä aika hämmentävää, koska tunteethan on meidän inhimillisen toiminnan perusta. Mm. Kaikilla on tunteet. Meillä on nyt tällä lailla myös järkeä. Mutta tunteet ja tunteisiin liittyvät järjestelmät, limpinen järjestelmä ja muut, niin meissä on tarkoituksenmukaisesti ja ne on meissä aina olemassa. Että tämmöinen kokemus kertoo siitä, että aika vahvasti pitkään oli semmoinen ajatus, että tunteet ei kuulu työelämään, niin esimerkiksi esimies tai johtaja, esihenkilö ei voi näyttää tunteitaan. Me ei voida puhua tunteista. Ja sitten toisaalta kyllä semmoinen ihan kirjallisuus, miten meitä opetetaan johtamiseen ja johtajuuteen liittyen, niin aika pitkään jotenkin ne tunteet on ollut sivussa siitä, että vasta nyt ihan viime vuosina vahvemmin on tunteita otettu esille, vaikka toki ensimmäiset ajatukset on jo 1990-luvulta, niin, milloin on tietyllä lailla näitä tunnetaitoja nostettu esille. Mutta ehkä näiden kahden kokemuksen ja sitten ihan tämmöisen teoreettisen näkökulman kautta. Joo, kyllä. Onko vähän niinkin, että nyt on alkanut tulla sitten enemmän työkaluja myös, millä asioita pystytään ikään kuin osoittamaan tai sanottamaan ehkä paremmin tässä hetkessä? Joo, varmaan se, että tutkimus on kehittynyt ihan tämmöinen meidän ihmisen aivojen kuvantamismenetelmistä lähtien ja varmasti uudet sukupolvetkin tuo vähän erilaista näkemystä. Ja joo. Me on tietyllä niin kuin opittu, ehkä semmoinen ihmisen kokonaisvaltaisuus näkyy enemmän arjessa ja varmaan semmoinen ymmärrys siitä, missä tässäkin on koko ajan kysymys, että kun me haetaan sitä parasta mahdollista suoriutumista, me haetaan sitä parasta mahdollista tekemistä, niin silloin se, että me otetaan ihminen huomioon kokonaisuutena ja mietitään, mikä meidän huippusuoritukseen, mikä sitä edellyttää, niin ne on niitä tärkeitä asioita. Joo. Meidän pitää niin kuin vähemmässä ajassa saada vähemmällä väellä enemmän aikaa, niin ehkä myös tämmöinen on tuonut sitten sitä, että on ollut tärkeää lähteä miettimään, että mikä sen saa aikaa. Kyllä. No, mitä se tunne sitten oikeastaan on? Hyvä kysymys. Tunnetta voi vaikka sillä tavalla määritellä, että tunne on tämmöinen monitahoinen psykologinen tila, jossa ensimmäinen osio on sitä subjektiivista omakohtaista kokemusta. Et vaikka me koetaan samoja tunteita, niin se on aina hyvin omakohtainen kokemus, tai mitkä tunteet meissä milloinkin viriää. Mm. Ja sitten tunne on myös semmoinen fysiologinen vaste, että me voidaan nähdä aivoja kuvantamalla, mitkä aivoalueet milloinkakin aktivoituu. Ja sitten tunne yleensä myös näkyy jollakin tavalla käyttäytymisessä tai ulkoisesti jollakin tavalla. Mm. Että näin esimerkiksi tunnetta voi määritellä. Joo. Meillä voi usein olla semmoinen kuvitelma, että se ei näy ulospäin, miltä meistä tuntuu. Mm. Tai tunnu. Mm. Niin. Joo. Että sehän on pitkälle juuri, jos miettii vielä tätä meidän kehoa, niin puhutaan peilisoluista, että se on meihin sisään rakennettu, että me kaiken aikaa skannataan ympäristöä ja
sitä, että onko eri ihmiset meille uhkia tai ei, onko eri tilanteet meille uhkia tai ei, niin kaiken aikaa meidän keho rekisteröi sitä tunnetta, mitä muissa on, että joo, se on myös hyvin semmoista kehollista kokemusta. Joo, kyllä. Hyvä. No nyt jos me ajatellaan niin kuin johtamista kokonaisuutena, niin sitä voi tarkastella aika monesta eri näkökulmasta. Niin miten tunteet kytkeytyy johtamisen kokonaisuuteen? Tärkeä kysymys. Sitä voi vaikka avata juuri tämän dian avulla, mikä nyt siinä teille eteen avautuu, että mistä tämmöinen hyvä johtaminen ja aikaansaava johtajuus lähtee. Niin ensinnäkin kaikki johtaminen tähtää tavoitteisiin pääsemiseen. Se on aina kaiken johtamisen tarkoitus, mikä meitä ihmisiltä pakkaa aina välillä unohtuu. Ja silloin johtaminen voi ajatella, että se on enemmän ilmiö. Se on sellainen, mihin me kaikki osallistutaan sillä omalla toiminnallamme. Se ei ole niinkään yksittäiset ihmiset, ne johtajat tai päälliköt tai tiiminvetäjät, vaan kaikki me osallistutaan siihen johtamiseen. Ja sitten kun tuossa on nuo johtaminen ja johtajuussanat, niin niitähän voi sillä tavalla kääntää, että johtaminen on enemmän sitä managementtia, semmoista rakennetta, hallintoa, johon liittyy tietysti strategia ja tavoitteet ja prosessit, miten tavataan asioita tehdä, roolitukset. Eli hyvinkin tämmöiset niin kuin rakenne on minusta hyvä sana siihen, asioita, jotka auttaa meitä toimimaan tietyllä tavalla. Ja sitten siihen liittyy paljon myös sitä johtajuutta, eli dynamiikkaa. Ja johtajuus kannattaa ajatella tai se dynamiikka sillä tavalla, että sitä on yhtä lailla niin kuin asioiden välinen dynamiikka, miten asiat vaikuttaa toinen toisiinsa, miten eheä esimerkiksi on se strategia suhteessa niihin prosesseihin ja rooleihin, miten toimitaan. Ja sitten tietenkin se ihmisten välinen dynamiikka. Et johtajuus, jos sitä käännetään, niin sen voi kääntää vaikka juuri niin, että se on sitä, miten me vaikutamme toinen toisiimme, miten me vaikutamme itseemme, miten me vaikutamme toinen toisiimme, minkälainen suhde meillä on itse ja minkälainen suhde meillä on muihin. Ja siellä ihan ytimessä on sitten se tunnejohtajuus. Et se on ehkä, vähän niin kuin semmoinen sipuli tietyllä lailla, että se lähtee. Se meidän toiminta lähtee niin kuin ihmisestä itsestään ja se johtaminen, hyvä johtajuus lähtee meistä kustakin. Ja sitten kun me luodaan siihen hyvänlaista rakennetta, vaikka jollakin palaverikäytännöllä, mutta meillä oli tämä johtoryhmä esimerkki tässä, niin jollakin vaikka palaverikäytänteellä tai me sovitaan, että miten me tullaan toimimaan arjessa niiden tavoitteiden mukaisesti, niin se luo sitä rakennetta siihen ympärille. Kyllä. Että niitä molempia tarvitaan. Joo, kumpikaan ei toimi yksinään. Ei. Joo, ei. Kyllä. Ja tänään meillä sitten erityisesti tuo tunnejohtajuus keskusteluna on hyvä. Nyt jos vielä sen verran katsoo yleisellä tasolla, että minkälaiset tilanteet sitten erityisesti haastaa johtajan tunnetaitoja, niin miten sitä voisi kuvata? No joo, me on nyt tähän kerätty. Tuossa vasemmalla puolella on ehkä enemmän tuommoisia tilanteita. Strategian toimeenpano, puheeksi ottaminen, epäkohtiin puuttuminen, organisaation. Tapahtuu jotain. Hetki pieni. Nyt noin. Jatkuu. Ole hyvä. Organisaation toimimattomuus, taloudelliset haasteet, yhteistyövaikeus, ihmisten moninaisuus. Ja sitten tuossa oikealla puolella on ehkä enemmän kuvattu sitten niin kuin yksilötasolla, että mitä ihmisessä on semmoisia tiloja, ylikuormittuneisuus, epämukavuusalueelle meneminen, omien virheiden tunnustaminen, oma osaamattomuuden myöntäminen, pelkohallinnan tunteen menettämisestä. Ja mitä tuossa kursiivilla on nyt merkitty, niin kyllä ne kaikkein, sanoisin, että noin kolme ensimmäistä on semmoista erittäin tunnetaitavuutta vaativia tilanteita. Joo. Eli ylipäätään strategian toimeenpano, koska sehän yleensä tarkoittaa sitä, kun strategia on hyvin rakennettu, että se on muutos. Jotakin tehdään toisella tavalla, joillekin asioille sanotaan ei, joillekin asioille sanotaan kyllä. Ja yleensä mitä isommasta muutoksesta on kyse, niin sen isommasti se vaatii myös ihmisten ajattelun muutosta, joka sitten tuo sen käyttäytymisen tai toiminnan muutoksen. Joo. Ja semmoinen muutostilanne aina herättää meissä monenlaisia tunteita, että se on ihan ykkösjuttu.
Ja sitten noi puheeksi ottaminen ja epäkohtiin puuttuminen, niin ne saattaa liittyä siihen strategian toimeenpanoon, mutta usein on myös semmoisia hyvin arkisia asioita, mihin me kuka tahansa voidaan vaikka oman kollegan kanssa joutua semmoisiin tilanteisiin, tai sitten johtaja oman johtoryhmänsä kanssa tai esihenkilö oman porukkansa kanssa, koska puheeksi ottaminen, epäkohtiin puuttuminen tietyllä lailla on aina vähän semmoista kuin pinnan alle menemistä, että meidän pitää ottaa jotenkin ihmisen toiminta siihen fokukseen ja sen esiin nostaminen, niin se herättää sekä puheeksi ottajassa monenlaista tunnetta, että sitten kehen se kohdistuu. Et ehkä nämä kolme, mitä tässä on kursivoitu, niin ajattelen, että ne on niitä erityisiä tilanteita. Joo, kyllä. Hyvä. Nyt mä varmistan vielä, kun mä äsken koitin siirtää sitä ruutua, niin Helmi, huikkaatko, että meidän esitys näkyy vielä ihan ok ja me näytään sinne? Kyllä, esitys näkyy ja te näytte. Hyvä juttu, pikkuruutu katosi meiltä, niin tuli sellainen hetkellinen epävarmuus, että puhutaanko me kahdesta. Joo, hyvä juttu. Palataan siihen meidän tarinaan. Ja nyt meillä on ajatuksena se, että me käydään vähän tarkemmin vielä läpi sitä henkilöittäin, että mitä siellä tarinassa tapahtui. Ja sitten ne havainnot, mitä me nyt siitä tehdään, niin ne perustuu tämmöiseen Genos-tunneälymalliin, joka on siis 6 eri tunnetaidon treenaamiseen rakennettu tutkittu malli. Niin käydään niiden mukaan läpi vähän suurennuslasin alla vielä noiden henkilöiden tunnetaitoja tai taitamattomuuksia. Saa siitä vähän paremmin sitten vielä koppia. Kyllä. Aloitetaan meidän toimarista. Joo. Mistä nyt erityisesti tunnistaa hänen tunnetaitamattomuuden tässä hetkessä? Joo. No ehkä semmoisesta asiasta, mikä on, jos ajattelee kaikkia vaikka näitä omiakin kokemuksia coachingista vuosien varrella ja erilaisista esimiesvarraustilanteista, johtoryhmäsvarraustilanteista, niin se on kyllä tämä ykkönen tietyllä lailla, eli ei hallitse tunteitaan vaikeassa tilanteessa. Tunteet ottavat vallan, korottaa ääntänsä. Ja ehkä tuo viimeinen pallukka sitten ei osoita tietoisuutta mielentilasta ja tunteistaan. Että jos sitä vähän arkisesti kuvaa, niin kuin se on se tilanne, että itsellä ei ole otetta siitä, että mitä minussa tapahtuu. Joo. Vaan ne erilaiset tilanteet, ihmiset, asiat, kun ne ärsyttää, ne on se ärsyke sille tunnereagoinnille, niin silloin se tunne puskee läpi. Se tulee niin kuin pintaan epäasiallisella tai semmoisella ei-rakentavalla tavalla. Joo. Ja sitten tässä, mikä on sitten niin kuin seurausta johtoryhmän toiminnalle niin, ja sitä kautta liiketoiminnalle, on tietenkin tämä, että yhteistyö häiriintyy, tärkeä keskustelu jää käymättä, päätöksiä ei synny, sooloilu lisääntyy. Et helposti me niin kuin mielletään, että no eihän sillä ole merkitystä, mutta sillä on todella iso merkitys, jos me joudutaan vähän niin kuin jännittämään koko ajan, että koskahan siltä toimarilta palaa käämi. Joo. Tai tietyllä, että vaikka asia voi olla ihan all right, semmoinen me ymmärretään, että minkä takia toimari hermonsa menetti, mutta se semmoinen voimakas tunnepitoinen käyttäytyminen vaikuttaa meidän tunteisiin ja taas heikentää sitä meidän suoritusta siinä tilanteessa. Ja sen jälkeen on niin kuin huono kierre ja soppa valmis. Joo. No miten tässä kohti semmoinen tunnetaitava toimitusjohtaja olisi toiminut? No joo, sitä voi ajatella vaikka niin, että tunnetaitava toimari olisi siinä kohtaa, hän olisi niin kuin alan tunnistaa, että ei vietävä, että nyt on kyllä tosi kovat paineet ja nyt mä huomaan, että me ei ole onnistuttu näissä asioissa, niin nyt on varmaan parempi, että mä kilautan kollegalle, jos hänellä on joku luottohenkilö ja juttelen tästä tilanteesta. Tai sitten vaikka hallituksen puheenjohtajan puoleen hän olisi voinut kääntyä, että tiedätkö, että meillä on nyt tulossa tämä palaveri ja meillä on täällä tällainen tilanne, että miten toimitaan. Tai sitten ihan siinä johtoryhmän tilanteessa, niin kun alkaa niin kuin huomata, että hei, että nyt on, silloin kun itse tietoinen tunnistaa sen, mitä itsessä tapahtuu, niin voi saada kiinni siitä, että hetkinen, että nythän mä olen aika lailla niin kuin olla ärsyyntynyt ja kohta mä niin kuin hermostun, niin tunnistaa sen. Tai sitten voihan sanottaa, että nyt mä oon kyllä
että mä en pysty keskittymään tai mä oon nyt niin hermostunut tähän tilanteeseen, että pidetäänkö tauko. Mm. Tai ehkä sitten vielä kolmas, että kun nämä voi niin kuin tapahtua ja asiat voi tapahtua joskus tosiaan nopeata, niin sitten tämän tilanteen jälkeen tunnetaitava toimari olisi toiminut niin, että hän olisi ottanut sen esille, että nyt mä toimin epäasiallisesti, että olisi voinut pahoitella. Mm-hmm. Tai vaikka sitten ottaa tämän totisen talouspäällikön kanssa ihan sellaisen hetken, että hei, että pidetään tauko ja muut voi tehdä muuta sillä väliin ja me palataan asiaan, kun me ollaan tämä käyty läpi. Mm-hmm. Että ydinasia on juurikin se, että saa niin kuin kiinni siitä, että mitä minussa tapahtuu, mitä tunteita, mm-hmm. mitä ajatuksia, miten se saa minun reagoimaan. Mm-hmm. Että siinä on sellainen vähän niin kuin käsiohjaus siihen omaan olotilaan. Äkkiseltään kuulostaa ajatellen siltä, että se mikä on ehkä erilaista sellaiseen tavalliseen työyhteisön käyttäytymiseen vaikka, että sitä saakin sanottaa ääneen, juuri sitä omaa tunnetilaa tai just vaikka sitä omaa tarvetta, että nyt varmaan pitää ottaa pieni tauko. Tai... Joo, tämä on varmaan yksi niin kuin eniten, tai mistä niin kuin usein puhutaan vaikka eri johtaja- tai esimiesryhmien kanssa, että voiko esimies näyttää tunteita, voiko esihenkilö näyttää tunteita, voiko johtaja kertoa, miltä hänestä tuntuu, ja voi. Et se on semmoista tunnetaitavuutta. Ja se on myös tärkeää monesti semmoinen kuin samautumisen kohta, että me niin kuin ymmärretään, että kaikille, nämä on niin kuin yhteisiä tunteita meille kaikille. Mulla on semmoinen tuntuma, että se on ehkä se ajatus enemmän sitä, että juuri noin, että se on sitä tunnetaitavuutta, kun jotenkin osaa peitellä ja hillitsee ja hallitsee itsensä. No joo. Ja toisaalta meidän viesti on aika päinvastainen, että se on tunnetaitavuutta, että niitä tunnistaa ja niitä osaa jopa sanottaa. Ja... Joo, ihan ytimessä ehkä tuohon hyvä palata, mitä siinä alkuun oli niin kuin tämä kuva väittämä, että tunne vie ja liiketoiminta vikisee, niin tämä on tämmöinen ehkä hyvin niin kuin yleinen vääristynyt ajatus siitä, että tunteita pitää niin kuin peitota, niitä pitää patoa, ne häviää sillä. Mutta itse asiassa käy niin kuin päinvastoin, koska se semmoinen sitominen vie meidän psyykkistä energiaa, joka on aina semmoinen varanto, mitä pitää varjella. Että tunteet on tehty niin kuin tunnettavaksi. Kyllä. Niillä on tärkeä ohjausmerkitys meille. Että enemmän on niin kuin kyse siitä, että oppia tunnistaa ja ohjaamaan sitä tunne-energiaa. Niin, että se hyvä suoritus mahdollistuu. Kyllä, ja näissä meidän esimerkkeissä paljon tietenkin puhutaan siitä niin kuin yhteistyöstä, sen häiriintymisestä ja vuorovaikutuksen laadusta. Se on siellä meidän ytimessä, niin jotenkin se, että sitten kun sinne jää ikään kuin ihmisten väliin epäselviä asioita, tai joku on pahoittanut mieleensä, tai juuri tämmöisessä tilanteessa, vaikka on korotettu ääntä, joku on siitä loukkaantunut, niin ne voi jatkua aika pitkään siellä ihmisten välillä ja silloin ei ihan ne oikeat asiat etene. Joo, silloin ei päästä keskittyä siihen itse tekemiseen, niin, mitä kyllä. Sekin onkaan. Kyllä, energia menee väärin. Okei, hyvä. Ja tästä nyt vois sanoa sitten tuolla alhaalla mainittuna kenostunne älyn osa-alueet, eli nyt tämä visionaaritoimitusjohtaja hyötyisi erityisesti siitä, että hän kehittäisi itsetietoisuutta ja itsensä johtamisen taitoa. Joo, kyllä. Mennään eteenpäin. Meillä on siellä seuraavaksi totinen talouspäällikkö. Joo. No hänen semmoinen tunnetaitamattomuutensa näkyy siinä, että hän niin kuin väheksyy keskustelun tarvetta. Ja tietyllä lailla ehkä hän on vähän semmoinen sisäänpäin suuntautunut, että hän ei välttämättä niin kuin huomaa tuoda esille omia näkemyksiään. Mutta sitten toisaalta hän ei myöskään huomaa niinku muiden näkemyksiä tai osaa niinku nähdä niitä asioita toisten näkökulmasta. Ei ehkä perustele näkemystään. Et hän tietää paljon, hän osaa paljon ja tässä tapauksessa, kun hän on talouspäällikkö, niin siellä on paljon semmoista tiedolla johtamisen asiaa, mitä pitäisi tuoda johtoryhmässä esille. Ja silloin, kun hän ei huomaa sitä tehdä, niin se tietenkin johtaa siihen, että ne oikeat asiat ei tule välttämättä keskustelun alle ja semmoinen ymmärrys siitä yhteisestä talousosaamisesta esimerkiksi ei kasva. Ei tule riittävästi ne perusteet esille, mihin päätökset pohjautuu ja niin edespäin. Joo, kyllä. No miten sitten tunnetaitava talouspäällikkö olisi toiminut? No hän olisi varmaan siinä kohtaa, kun hän olisi tunnistanut, että hetkinen, että nyt selvästi toimarilla alkaa
ääni nousta tai hän alkaa, että jotakin, joku tunne hänessä alkaa nyt vaikuttamaan, niin hän olisi ehkä voinut siinä kohtaa niin kuin miettiä vielä, että miten hän tämän oman asiansa kertoisi sillä tavalla, että toimarikin saisi siitä otetta. Koska kyllähän meillä kaikille ihmisille monesti sellaiset tilanteet, että meidän pitäisi jotenkin osoittaa, että mä en osaa tai tuoda esille sitä, niin me ei välttämättä sitä kerrota. Semmoinen, että me voidaan, niin kuin, hyvää tunnetaitavuutta on se, että me voidaan asettua siihen toisen tilanteeseen, katsoa asioita niin kuin kognitiivisesti, eli tietyllä lailla niin sieltä ajatuksen tasolta, että miltähän tämä näyttää, ja sitten tunnetasolta, että mitä toisessa tapahtuu. Joo. Esimerkiksi tämmöinen, että olisi niin kuin lähtenyt sitä omaa viestiänsä miettimään enemmän, enemmän sieltä niin kuin toimarin näkökulmasta, että jotta toimari tässä tilanteessa pystyy hyvin toimimaan, niin miten mä voin häntä jeesiä. Joo, kyllä. Ja voiko sitä sitten ajatella niinkin, että jos ei nyt itsestä keksi, että miten voisi auttaa, niin sitä voi kysyä. Sitä voi kysyä. Joo, hyvä. Ei tarvitse olla sitä kristallipalloa. Joo, voi vaikka kysyä, että kuinka mä voin auttaa sua. Joo. Niin se ei ole se kysymys sitten, kuinka mä voin auttaa sua, niin se todennäköisesti auttaa sitten tätä toimaria niin kuin hetkeksi pysähtymään, että no miten sä voit mua auttaa. Sitten, no itse asiassa, nyt kun kysyit, niin ehkä tällainen olisi mua auttanut. Joo, kyllä, juuri näin. Ja tunnetaitava talouspäällikkö voisi sitten sanoa, että mua hieman hämmentää. Olen hämmentynyt, kun ei tämä, en ole vielä osannut auttaa sinua. Niin. Miten voisin auttaa? Juuri näin. Joo. Hyvä. Eli sitten tietoisuus muista ja tunneperäinen päättely olisi talouspäällikön läksylistalla, jos hän tunnetaitoja lähtisi nyt kehittämään. Kyllä. Joo. No sitten diplomaatti, tuotantopäällikkö. Kyllä, Pian Alterego. Joo. Jees. No joo, hänen tämmöinen tunnetaitamattomuutensa ja miten sen tunnistaa, niin todennäköisesti näkyisi tällä ekapallukan kohdalla, että me täytyy ja päättää olla hiljaa. Että todennäköisesti tässä saattaa olla myös semmoista vähän niin kuin piilevää tunnetaitoisuutta tai osa tietty tunnetaito kunnossa sillä tavalla, että hän esimerkiksi tunnistaa niin kuin omat tunteensa. Ja hän tunnistaa, mitä toimarissa tapahtuu, mitä talouspäällikössä, mitä muissa johtoryhmän jäsenissä. Ja hän huomaa vaikka sen, että hei, että nyt toimari ei käyttäydy asiallisesti, mutta hän ei sano sitä. Ja semmoinen, että hän ei ota puheeksi, hän ei kerro, niin se on sitä hänen tunnetaitamattomuutta. Joo, eli siinä on se hänen epämukavuusalueensa sitten ottaa puheeksi. Kyllä. Ja sitten on hiljaa mieli. Joo. Että sellainen, että ajattelee, niin kuin tämäkin monesti mietitään, että totta kai diplomatiaa tarvitaan ja on joskus viisautta niin kuin olla sanomatta mitään, mutta sitten pitemmällä aikavälillä, niin kuin tässä on kuvattu, että mitä siitä sitten voi olla seurausta, niin on juuri tämmöinen, että siinä johtoryhmässä mallinnetaan semmoista puhumattomuutta ja puuttumattomuuden kulttuuria. Joo. Ja tärkeät asiat jää selvittämättä ja sanomatta jään palaute ei kehitä. Joo. Että sillä lailla se on niin kuin tärkeä osa-alue. Joo, ja jotenkin tulee mieleen se, että ollaan niin kuin tietoinen se, että missä roolissa on milloinkin. Että jossain kohti tämä diplomatia on varmaan ihan paikallansa, eikä ole niin kuin tarve sanoa ääneen tai ottaa kantaa, mutta että jos on johtoryhmän jäsenenä, niin silloin on taas tärkeää ottaa puheeksi. Kyllä. Eli aitous ja innostaminen suoritukseen tästä nyt löytyisi. Joo. Löytyy sitten tuon tunneälymallin mukaan. Kyllä. Hyvä. Hiiri nukahtanut. Sitten meillä on innostuva markkinointipäällikkö. Joo. No hän on varmaan tyyppinä tämmöinen, niin kuin sanakin sanoi, että on hyvin niin kuin ulospäin suuntautunut ja innostuva ja innostava. Ja sinällään hänellä esimerkiksi tämä edellä oleva, mikä oli siinä, tällainen muiden innostaminen tai inspirointi, myönteinen vaikutus muihin toimii hyvin, mutta sitten hänen semmoinen tunnetaitamattomuutensa näkyy todennäköisesti niin, että hänellä ei oikein otetta ole niihin omiin tunteisiin ja varsinkin niihin kielteisiin tunteisiin. Että niin kuin tässä meidän käyttämässä genosmallissakin, niin ja ylipäätään niin kuin tunnetaidoissa, niin iso kohta on juuri se, tai iso asia on se, että miten me reagoidaan niihin ikäväksi koettuihin tunteisiin, epävarmuus, viha, suru, kaikki semmoiset, mitä on niin sanottuja ikäviä tunteita, niin
niin tällä innostuvalla markkinointipäälliköllä tämmöinen kohta ei niin kuin toi. Eli hänen on vaikea ottaa vastaan ehkä kritiikkiä ja sitten tietyllä lailla tuoda esiin omia virheitä. Hän on ehkä semmoinen vähän niin kuin selittelevä. Hän innoissaan selittää ja yrittää sitä kautta saada asioita eteenpäin, mutta sitten ne semmoiset todelliset ongelmat ei tule esille, ne ei tule hoidetuksi. Ja asioiden kriittiselle tarkastelulle ei jää tilaa. Et jos nyt ajatellaan vaikka tässä johtoryhmässä tai tässä yrityksessä ajatus on vaikkapa kasvumarkkinoilla, markkinoinnilla päästä vauhtiin. Ja sitten avainhenkilönä on tämä innostuva markkinointipäällikkö, niin saattaa olla, että siellä jää paljon sitten asioita työstämättä sen takia, että hänellä on tämmöinen tunnetaidon osa harjoittamatta. Joo. Mä tulee tästä mieleen, että voi olla myös niissä, ainakin itse tunnistan itseni, että joskus voi olla niitä positiivisiakin tunteita, että on niin valtava innostunut monesta asiasta. No kyllä, jolla voi lähteä vähän poukkoilemaan, että ei oikein pysy siinä raiteilla aina, että se positiivinenkin innostuminen voi joskus haastaa, jos ei ole riittävän tietoinen sitten siitä, että mikä on juuri nyt tärkeää ja asialistalla. Joo, sitten päästään taas siihen itsensä johtamiseen, eli juuri esimerkiksi siihen ajan käyttöön ja priorisointiin, että onko tämä juuri tärkeää juuri nyt, että se on pitkälle sen tunne-energian oikeanlaista ohjaamista, kyllä, mistä me tässä tunnetaidoissa puhutaan. Kyllä, ajan hallinta on semmoinen vakioteema myös monesti, että tunnetaidot myös siellä takana. On, ja se voi tulla ihmiselle yllätyksenä, että siinä puhutaankin aika paljon sitten omasta toiminnasta käytännössä tai pään sisällä, eikä minkään kalenterimerkinnöistä, vaikka nekin on tärkeä osa sitä. Joo, kyllä. Okei, no miten nyt sitten tunnetaitava markkinointipäällikkö olisi toiminut? No joo, hän olisi jääköhän se meillä äsken puhumatta muuten diplomaatin osalta, että miten hän olisi toiminut. Hän olisi ottanut puheeksi. No joo. Se ehkä meiltä unohtuu äsken sanomatta. Joo. Mutta joo, mutta sitten jos innostuva markkinointipäällikkö, niin kyllähän siinä kohtaa, kun lähdetään vaikka puhumaan siellä johtoryhmässä siitä markkinoinnista, niin hän todennäköisesti niin kuin huomaisi sen, että vaikka ei suoraan kerrottaisi, että mitä pitäisi tehdä toisella tavalla, niin hän lähtisi vaikka itse jo tuottamaan sitä, että mä oon tässä miettinyt, että miten me voitaisiin tehdä asioita toisin, tai meidän kannattaa kehittää. Tai hän voisi ottaa niin kuin omalle kontolleen asioita, että nyt mä en ole huomannut tätä, tai tuo on ihan totta tuommoinen asia, missä mun on hyvä kehittyä. Joo. Että semmoinen niin kuin avoin ja ehkä sille kritiikille myös semmoisen niin kuin ison tilan antaminen, niin voisi olla juuri semmoinen, joka veisi sitä asioita eteenpäin. Koska myös sitä kautta muut voisivat yhtä lailla rohkaistua puhumaan semmoisista asioista, mistä ei ole totuttu puhua. Tai just tämmöisiin osaamattomuusasioihin, ongelmiin liittyen. Joo. Itsetietoisuus ja aitous täälläkin sitten kehityshaasteina. Kyllä. Joo. Meillä on siellä vielä jäljellä tämä tunnetaitava IT-päällikkö, mistä luvattiin sitten oikein vielä tarkemmin kertoa, että miten hän toimii, niin tässä voi vaikka sitten ottaa vähän sitten diplomaatin kohtaakin vielä esiin, että miten sitten tunnetaitoisena hän olisi toiminut, kun äsken jäi välistä, mutta että joo, meillä on siellä nyt tunnetaitava IT-päällikkö. Miten sä nyt kuvailisit sitten, että mistä sä tunnistat sen tunnetaitavan? Joo. No ykkösjuttu on juurikin se, että tämä tunnetaitava IT-päällikkö on tietoinen siitä, mitä hänessä tapahtuu. Eli hän tunnistaa niitä omia tunteitaan ja jollakin lailla ehkä pystyy niitä sanottamaan, kertoo niistä ja ennen kaikkea sietää sitä vaikeassa tilanteessa olemista. Mm-hmm. Että tunteethan on tehty tunnettavaksi. Ja tarkoitus, niitä on tarkoitus niin kuin tuntea ja sen myötä me saadaan semmoista ohjausta käyttöömme. Eli ilmaisee omat tunteensa, ajatuksensa, toisten tunteet huomioiden. Ei tarkoita sitä, että jättää jotakin kertomatta, mutta asioitahan voi kertoa myös sillä lailla kuin jämäkän lempeästi, että ottaa puheeksi, mutta kertoo sen tavalla, että se ei tule niin kiivaalla tunteella esimerkiksi, joo, koska useinhan käy näin, että kun me jännitetään sitä puheeksiottoa tai me ollaan epävarmoja sen suhteen, niin se kerkee se tunne kasvaa niin, että sitten se tulee meille sanottua niin kuin todella kovalla tavalla. Mm. Ja sitten se juuri se kovalla tavalla, niin kuin kovalla tunnepaineella sanottuna onkin se, mihin toinen reagoi, eikä siihen itse asiaan. Joo.
osoittaa ymmärrystä toisen tunteille, sanottaa sitä ääneen, että voi vaikka sanoa, että kyllä, että mä huomaan vaikka tälle toimarille, että mä huomaan että nyt selvästi on niin kuin hankala tilanne, onko kuitenkin mahdollista, että me tästä puhutaan, tai onko parempi, että me puhutaan tästä vaikka huomenna. Että sillä tavalla se ei tarkoita sitä, että me voidaan niin kuin tietää, mitä toisesta tuntuu, mutta voidaan tehdä semmoisia havaintoja, että nyt alkaa tuntua, niin kuin musta näyttää siltä, että tämä asia jäi epäselväksi, tai vaikka ihan semmoinen, että kerro mitä tapahtuu, missä Joo. mennään. Joo. Että tämmöinen. Eli antaa niin kuin havainnon tilannetta, ottaa puheeksi epäasiallisen käyttäytymisen tässä tapauksessa nyt tämän toimarin, tai miksei sitten vaikka tämän diplomaatti tuotantopäällikön, että hei, että kyllä me halutaan sunkin näkemys kuulla. Me ollaan tässä johtoryhmänä niin kuin yhdessä. Taas palataan siihen johtamisen rakenteeseen, että mikä on se johtoryhmän tehtävä, se on yhdessä johtaminen. Niin miten me se hyvin tehdään. Että vaikka tämmöinen, että niin kuin palautetaan siihen, että mitäs me ollaankaan tässä porukassa tekemässä tai tässä tiimissä Joo. tekemässä. Että sillä lailla semmoinen tilanteen havainto ei pelkästään niihin tunteisiin, vaan niin kuin asioihinkin liittyen. Antaa hyödyllistä tukea muille ja ylläpitää myönteistä ilmapiiriä, että tämä viimeinen kohta on usein sellainen, kun me ollaan vaikeissa tilanteissa, niin me helposti vielä kaivetaan niin kuin kuoppaa syvemmälle niillä omilla ajatuksilla ja tunteilla. Me lähdetään niin kuin komppaamaan toista ja kohta me ollaan sellaisessa olotilassa, että kaikki asiat on huonosti. Niin Joo. Vaikka siinä semmoinen, että no hei, että pysähdytään hetkeksi siihen, mikä sujuu, voisi olla semmoinen tunnetaitavan IT-päällikön. Joo, huomio, joo, kysymys. Joo, katkaisee vähän semmoisen negatiivisen kierteen, niin. Mutta sekin vaatii tietynlaisen rohkeuden, että Kyllä. sä lähdet niin kuin vastoin muuta ryhmää tuomaan erilaisen näkökulman joo. siihen. Joo, koska tämä niin kuin tässä edelläkin tuli esille, että tässä on tämä tämmöinen vuorovaikutusyhteistyö, kulttuuritapa toimia, niin toisissa yrityksissä on hyvin vahvana semmoinen kielteinen tapa puhua, joo. että ainoastaan niin kuin puhutaan siitä, mikä ei toimi, niin semmoinen kysymys vaikka, että mikä meillä sujuu, mikä on hyvin, niin voi olla, ettei siihen tule edes vastauksia. Ihmiset vähän ärsyyntyykin, että mitä nyt tuommoisia kyselee. Että pitää jonkun aikaa miettiä, että rupeaa niin. löytymään. Niin, että kyllä. Kyllä. Ja sitten taas jos miettii sitä, että myönteisessä ilmapiirissä kuitenkin tai positiivisten tunteiden ympäröimänä kuitenkin pystytään parhaimpaamme. Joo. Joo, se on sitä, mikä tässä on sitten nämä niin kuin seuraukset johtoryhmän toiminnalle tai mille tahansa tiimin työparin toiminnalle, niin silloin johtoryhmässä vallitsee tämmöinen psykologisesti turvallinen ilmapiiri, joka tarkoittaa juuri sitä, että me voimme niin kuin tuoda esille sen oman haavoittuvuuden, sen, että Joo. me ei taida, me ei osata, me ollaan eri mieltä, Joo. me ollaan epävarmoja, me voidaan kertoa, mitä me ollaan mieltä, Joo. voidaan esittää kritiikkiä ilman, että tarvitsee pelätä, että se kääntyy meitä vasten tai me menetään kasvumme. Ja sitten tämä tärkeä niin kuin minä ja me kielellä puhuminen. Että vaikka mä kerronkin vaikka havainnosta, mitä toiselle mä tunnistan, niin mä aina kerron niin kuin omista, että musta näyttää, musta tuntuu. Joo. Tai että me tässä toimitaan. Niin ne on jo semmoisia ihan niin kuin aivotasolla todettu, semmoista toi me. Kielen käyttö, että se mahdollistaa, että me kuulutaan niin kuin samalle puolelle. Joo. Että, ja sitten tämmöinen, tietysti niin kuin se tärkeä lähtökohta, miksi me tunnetaidoista ylipäätään puhutaan, että silloin kun tunteet on hyvin ohjauksessa, me hyödynnetään sitä viisautta, mikä tunteisiin liittyy, ymmärretään, miten se tunnetaitava toiminta käytännössä tapahtuu, niin sitten me pystytään keskittymään siihen itse tekemiseen. Kyllä. Saadaan tuloksia aikaa. Joo. Voisiko sitä jotenkin kiteyttää vielä niin, että se tunnetaitavuus tarkoittaa sitä, että antaa itsensä kokea kaikki tunteet, myös negatiiviset, osaa niitä sanottaa ääneen. Ja sitten taas toisaalta ryhmänä voi toimia samalla tavalla, että se ei missään nimessä tarkoita sitä, että jotenkin pitäisi olla siellä positiivisessa kaiken aikaa, vaan että ennen kaikkea osataan ja uskalletaan olla myös kriittisiä ja puhua niitä asioita ääneen. Joo, se ehkä voi sillä tavalla esimerkiksi kuvata, että tavallaan pitää enemmän alkaa niin kuin ymmärtämään, että mikä tunteiden merkitys on meidän inhimilliselle toiminnalle, mihin ne vaikuttaa, millä tavalla, niin todennäköisesti semmoinen niin kuin skaala tunteista lisääntyy. Me aletaan tunnistaa mitä moninaisempia tunteita
Ja nähdään myös se, että jos miettii vaikka viimeisen 24 tunnin aikana, niin siellä on aika monta tunnetta tapahtunut. Mm-hmm. Että tunteet niin kuin tulee ja menee. Mm-hmm. Että myös semmoinen tietty skaala siinä varmasti kasvaa. Ja sitä kautta niin kuin me saadaan paremmin otetta siitä tilanteesta. Että meidän energia ei mene siihen torjuntaan ja sivuun siirtämiseen, vaan enemmän me saadaan hyötykäyttöön se tärkeä energia. Semmoinen inhimillinen toiminta, mikä meissä on. Ja ehkä vielä tähän, jos lopuksi Mirjami sitten kerrot muutaman vinkin, mistä voi lähteä liikenteeseen, niin sen haluan vielä sanoa, että juurikin se, että se on niin kuin tärkeää nähdä se, että ne tunteet, niin kuin ne vaikuttaa meidän vireystasoon ja siitä säätelystä on myös pitkälle kysymys, että me ei niin kuin jouduta semmoiseen pakene tai hyökkää elojäämistilanteeseen, mikä esimerkiksi stressin myötä tapahtuu, mikä pitääkin tapahtua. Mutta jos sellainen tapahtuu päivittäin vaikka erilaisissa asiakastilanteissa tai palaveritilanteissa, niin silloin se ei ole tarkoituksenmukaista. Silloin menee niin kuin hukkaan lämpöä paljon. Joo, kyllä. Kun otat siitä seuraava dian, niin kerro Mirjami nyt, kun me on lyhyesti käyty tässä läpi, että miten se tunnetaitamattomuus näkyy tai sitten tunnetaitavuus, niin mistä voisi sitten vaikka meidän kuulijat ja katsojat nyt lähteä liikenteeseen, miten omia tunnetaitoja kehittää? Aivan ensimmäinen asia on oppia tuntemaan itsensä. Elikkä havainnoida sitä omaa toimintaa, että miten toimin tietyissä tilanteissa, erityisesti tietysti epämukavissa tai painetilanteissa. Ja tätä voi tehdä jonkun aikaa, pitää vaikka sitten vähän päiväkirjaa, että niin kuin palata jälkikäteen niihin tilanteisiin. Että jos nyt olisin vaikka ollut sitten tuossa johtoryhmän kokouksessa, niin voisin palata siihen, että mitä siinä tapahtui ja mitä mä siinä hetkessä tunsin. Ja mitä se minusta sai aikaan, että miten mä käyttäydyin. Ja sitten sitä toki voi miettiä, että no oliko se semmoista käyttäytymistä, että siitä oli hyötyä nyt sen tilanteen kannalta, vai olisiko joku muu tapa ollut toimivampi, ja mikä se toimivampi tapa mahdollisesti olisi. Että tulee ensiksi niin kuin itsestään tietoiseksi ja opettelee tutustumaan itseensä, niin se on se kaiken lähtökohta oikeastaan. Kyllä. Sitten toisena kohtana opettelee sietämään niitä omia olotiloja, että vähän niin kuin tuossa kerroit, että ei ole tarkoitus se, että jotenkin lähdetään kamppailemaan niitä omia tunteita vastaan, vaan ikään kuin hyväksytään ne osaksi sitä tilannetta ja sitä sietämistä voi harjoitella esimerkiksi niin, että itselleen sanottaa sitä, että nyt mua jännittää ja kun mua jännittää, niin mä huomaan, että mä alkaan hösäämään tai sitä samanlaista itsensä tuntemista, mutta myös sanottamista, että miltä musta tuntuu. Ja opettelee sietämään olemaan sen tunteen kanssa niin sanotusti, ettei pyri siitä pakoon. Ja ota, sulla on vielä siellä kolmas kohta, niin ota se esille ja kerro siitä lyhyesti. Niin. Oikeastaan sitten se, että lähtee vaan altistamaan itseänsä niihin vaikeisiin tilanteisiin, että ei yritä niitä väistellä, vaan tekee tietoisesti sen, että okei, nyt mä oon tutustunut itseeni ja tuossa tilanteessa mulla helposti herää vaikka ahdistuksen tunnetta ja nyt mä osaan sitä jo sanottaa, tiedän mitä minusta tapahtuu ja mä pystyn sen kanssa olemaan vaikka sillä lailla, että mä muutaman kerran hengitän syvään ja sitten mä oon miettinyt jo sen ikään kuin semmoisen polun valmiiksi, että mä tuossa hetkessä toimin niin, että mä sanotan, että nyt mua vähän ahdistaa tämä tilanne, mutta mä otan kuitenkin nyt puheeksi tämän. Tai mä oon jännittynyt, mutta mä otan silti puheeksi. Ja niin kuin useissa tilanteissa, ja tietysti helpottaa se, että jos ne on tuttu ympäristö, tuttu ryhmä, turvallinen se tilanne, niin semmoisessa hetkessä voi harjoitella. Joo, ehkä se on, kun kuulostaa siltä, että juuri tyylin sanoa, että niin kuin etenen kohti tavoitetta siitä huolimatta, miltä se tuntuu. No se on hyvin sanottu. Että tavallaan sellainen ehkä vääristynyt ajatus voi olla myös sellainen, että se tunne olisi aina oikeassa. Sehän ei ole aina oikeassa, vaan se tunne voi juuri liittyä, tai se on tavallaan oikeassa, mutta ei sillä tavalla, miten me ajatellaan.
että nyt vaikka pitää perääntyä jossain puheeksiottotilanteessa, vaan se tunnehan vaan kertoo siitä tärkeää viestiä, että mua jännittää tämä ja mä oon ehkä epävarma. Mä tunnistan sen ja siitä huolimatta menen kohti tavoitetta, koska se puheeksiotto vaikka tuo sitten sen hyvän etenemisen ja se on sitä johtamista tai johtajuutta. Joo. Että, joo. Joo, ja no, niin kuin tuommoisissa tilanteissa, että on jotenkin etukäteen sitä miettinyt, että mikä nyt on tärkeää, mitä pitää saada aikaan, mikä se oma tavoite on. Kyllä. Että sitten kun se tunne on voimakas, niin sitten pystyy kuitenkin tekemään ikään kuin sen valinnan, että siitä huolimatta, että tämä tuntuu epämukavalta, niin mä toimin tällä tavalla. Kyllä. Ja sitä auttaa se, että on hyvin miettinyt sen, että mikä tässä nyt on tärkeää. Kyllä. Joo. Ja otetaanko ihan lopuksi sitten vaikka kaikki ne kohdat sitten esille sieltä. Joo. Eli näin kun me on niin kuin lähdetty tarkoituksella yksilöistä, koska sieltä se niin kuin hyvä johtaminen ja johtajuus lähtee ja sitten se tulee siihen yhteisön tasolle tiiminä, johtoryhmänä, koko organisaationa ja päästään niin kuin isompiin verkostoihin, niin sitten jos mietitään, että no okei, että mitä siellä omassa organisaatiossa, omassa yrityksessä voisi tehdä, niin mitä siitä sanot esimerkkinä? No joo, ihan kuka tahansa tunnetaitoinen ihminen voi mallintaa sitä tunnetaitavaa käyttäytymistä. Mm-hmm. Ja mallintaminen on aika tehokas keino opettaa tai oppia, että jos olet itse tietoinen itsestäsi, mitä tapahtuu, vaikka nyt tuossa johtoryhmän palaverissa, niin sanotat sitä ääneen. Antaa niin kuin mallin siitä sanottamisesta, että tämä on ok sanoa näitä asioita ääneen. Ja sen voi tehdä meistä kuka tahansa, että kuka sitten tiettyyn tai ryhmään kuuluu. Sitten on tietysti tuo puheeksiotto, että on tärkeää, että siellä työyhteisössä kuka tahansa ottaa jonkun epäkohdan puheeksi. Ja jos taas ajattelee sitä johtoryhmää, niin kuka tahansa olisi voinut sanoa siellä IT-päällikölle, että hei, tuolle tuotantopäällikölle, että hei, että sä et ole nyt vielä puhunut mitään, mutta olisi tärkeää, että säkin kerrot sun mielipiteen tai että ottaa ikään kuin esiin sen asian, että toimari täytyy. Tai toimari, että hei, että huomaatko, että nyt sä jotenkin hermostut ja korotat ääntä ja se tekee nyt tästä tilanteesta vähän epämukavan, että rauhoituttaisiko hetkeksi, että saa ottaa sellaisen epäkohdan puheeksi. Sitten tuo tuumaustauko on semmoinen hyvä tapa myös, että usein jotenkin ajatellaan, että meidän pitäisi heti olla valmiina vastaamaan johonkin kysymykseen. Ja erityisesti jos miettii vaikka johtajan asemassa olevaa, niin jotenkin pitää se mielessä, että on täysin luvallista sanoa, että mun pitää tuota vähän miettiä. Sovitaanko, että palataan tähän vaikka huomenna tai paremmalla hetkellä tai just, että jos ne tunteet alkaa siellä vähän liikaa kuumentumaan, niin juuri se, että pidetäänkö pieni tauko tai mietitään nyt hetki tai jos ei vaikka rupea sitä yhteistä näkemystä löytymään, niin no mietitään kaikki vaikka huomiseen saakka. Kyllä, ettei olla sillä automaattiohjauksella. Niin. Joo. No joo, tässä on varmaan meidän nyt niin kuin tämä valmisteltu osuus ja ollaan tosiaan käyty läpi vähän sieltä isommalta näkökulmalta, että mitä johtamiseen ja johtajuuteen ylipäätään liittyy ja sitten miten juuri tunnetaidot ytimessä sitten on se tärkeä osa-alue. Ja nyt oikeastaan sitten hyvä tilaisuus käydä niitä kysymyksiä läpi, että minkälaisia kysymyksiä tai kommentteja me ollaan saatu. Kiitos Mirjam ja Pia. Tämä oli itselle ja uskon, että muillekin osallistujille antoisa kuultavaa ja koen, että tämä on myös semmoinen aihe, mistä kaikkien johtajien olisi hyvä olla tietoinen ja hyvä kuulla ja miksei myös ihan alaistenkin. Tosiaan vielä muistutan teitä osallistujia, että pistäkää kysymyksiä sinne kysymysboksiin, niin esitetään niitä tässä vielä 5 minuutin ajan Mirjamille ja Pialle. Tänne oli tullut tämmöinen kysymys Satulta tähän etätyöskentelyyn liittyen, että etätyöskentely vaikeuttaa johtamista ja nykytilanteen negatiivinen vaikutus tunnejohtamiseen on eksponentiaalinen. Saisimmeko vinkkejä etätunnejohtamiseen? Iso kysymys. Mitä sanotte?
No ehkä sillä lailla, että tämmöinen omakin kokemus on nyt tässä etäilystä, että on niin kuin eri valmennuksia tehnyt etänä ja sitten mitä asiakkailta on kuulunut, niin varmaan yksi semmoinen oleellinen näkökulma on se, että tämä vaatii tämä etäily enemmän aikaa. Mm-hmm. Että sellainen, mikä luontaisesti meissä niin kuin tapahtuu tällä tavalla livenä, niin se tapahtuu tietyllä lailla myös siellä etänä, mutta se tapahtuu viiveellä. Että se on ainakin yksi semmoinen, että enemmän jotenkin olla sitä aikaa mä sanoisin, että, että ei yritäkään niin kuin toimia yhtä rivakasti tai sellaisella totutulla tavalla. Ja sitten tuommoinen, mä tiedä, onko tämä nyt, vastaako tämä ihan kysymykseen, mutta tämmöinen jännä havainto on tullut, että nyt kun on etäilty, niin itse asiassa ne tiimitilanteet on voinut muuttua paljon enemmän niin kuin tasavertaiseksi. Mm. Että vaikka se kuulostaa vähän tylsältä, mutta voi toimia erittäin hyvin käytännössä, että onkin semmoinen kuulemisrinki, että kaikki sanoo jotakin. Niin myös ihan tämmöinen niin kuin huomioon ottaminen, niin mä muistan yhdenkin johtajan, joka sanoi, että itse asiassa kun he siirtyivät tämmöiseen viikoittaiseen palaverointiin etänä, niin se vaikuttikin valtavan paljon siihen tiimin sitoutuneisuuteen, että sillä tulikin paljon enemmän tilaa. Joo. Että tavallaan tämmöinen niin kuin tekninen asia, että me annetaan jokaiselle vaikka 3 minuuttia aikaa kertoa kuulumisia tai vaikka vain minuuttikin, niin tietyllä lailla se vaikuttaa sinne semmoiseen tulen huomioksi, kuulluksi, arvostetuksi puoleen. Kyllä, joo. Ja tämmöiset ehkä sanoisin. Joo. Et tavallaan siitä jää vähän semmoinen riisuttu versio jäljelle, että vain se olennainen, kun ollaan etäyhteyksien päässä. Joo. Joo. Hyvä. Joo, itsekin olen huomannut, että siis kun meillä Intollakin ollaan oltu tänä syksynä ja keväälläkin etäilemässä, niin on ollut kyllä tosi kiva käytännön, että meilläkin viikkopalaverit on joka perjantai, kaikki on etänä, mutta me ollaan käyty semmoinen kysymyskierros, että jokainen, tai siis tämmöinen kuulumisten vaihtokierros, että jokainen, vaikka meitäkin on lähemmäs 30, niin on kertonut omat kuulumiset lyhyesti toisilleen, niin siinä on kyllä niin kuin itsestäkin tuntunut siltä, että tulee kuulluksia varmasti monesta muustakin, että se on kyllä ollut meillä tosi toimiva käytännön. Sitten tämmöinen sen verran vielä sanot, joku tämmöinen kahvittelu tai että tietyllä lailla se semmoinen epävirallinenkin siirretään vähän siihen etäilyyn, niin varmasti myös tärkeä. Kyllä, joo. No Jenni kysyy tämmöistä, että kerrotteko lisää tunnetaidoista ja ajanhallinnasta? Miten tunnetaidot auttavat ajanhallinnassa? Joo. No esimerkiksi sillä tavalla, että mitä tässä niin kuin tulki esille tähän itsetietoisuuteen liittyen, että helposti silloin, kun me ollaan semmoisessa niin kuin hyvin kuormittuneessa tilassa, niin meidän katsehan kapeutuu ja me aletaan kiinnittämään enemmän huomiota niihin asioihin, mitkä ei suju. Niin tietyllä lailla se, että me itsemme niin kuin, me lasketaan sitä vireystilaa, me vaikka aletaan itselle puhumaan myönteisemmin ja hei, ei mitään hätää ja nyt mä istun alas ja mietin, mitä mä teen seuraavaksi. Niin silloin se muuttuu, se sisäinen vireystila sillä tavalla, että sä saat enemmän aikaan samassa ajassa. Mm. Et selkeästi tämä on ehkä semmoinen niin perustuttu. Pystyy niin kuin kohdentamaan sen. Pystyy kohdentamaan. Olennaiseen. Joo. Että kun laskee sitä ylivirittynyttä, ylikuormittunutta tilaa sopivalle vireystasolle, niin sitten se aika, mikä on käytettävissä, niin se tulee paremmin hyödynnettyä. Joo. Että semmoinen voisi olla ainakin yhtenä. Ja jotenkin tuosta tulee, jos vielä niin kuin, toimintatapoihin liittyen, mitä tulee mieleen, että monta kertaa se semmoinen ajan riittämättömyys tai kiire ja siitä tuleva semmoinen ahdistus, niin voi syntyä tekemättömistä töistä esimerkiksi. Mm. Monta kertaa siellä tekemättömien töiden listalla on sellaisia, mitkä ei ole niin kivoja tai ne ei huvita tai ne on jossakin epämukavuus- tai osaamattomuusalueella ja ne on sitten semmoisia kuormittavia asioita, että tavallaan niissäkin hetkissä sitten, että kun tietää, että mitä pitää saada aikaiseksi ja tulee vastaan niitä epämukaviakin tilanteita, niin pystyy ne hoitamaan pois eikä siirrä. Kyllä. Esimerkiksi. Ja sitten semmoinen kuin itsetietoisuus, mikä tässä tuli ilmi, että on niin kuin tietoinen, mitä itsessä tapahtuu, niin sehän näkyy ja tuntuu semmoisena läsnäolona. Et monesti me
Meidän mieli on niin täynnä kaikkea ja se mieli vaeltaa niin kuin asiasta toiseen, niin kuin sen pitääkin. Mutta jos me ei olla valppaana, niin me kiinnitetään huomiota asioihin tai me ajatellaan asioita, mitkä ei sillä kertaa ole oleellisia. Mm-hmm. Joten semmoista läsnäoloa harjoittamalla, me harjoitetaan meidän tarkkaavuutta läsnä ollessa, niin se auttaa paljon. Silloin pystyy keskittymään siihen, mitä on tärkeää ja mitä pitäisi tehdä toisiin ja vähän reflektoida sitä omaa tekemistään. Et ehkä tämmöisiä vinkkejä. Joo, tosi, tosi hyviä vinkkejä. Ja tänne tuli justiin vielä yksi kysymys, mutta kello on jo vartin yli. Tehdäänkö niin, että mä sanon nyt tässä kohtaa osallistujille, että kiitos ihan mielettömästi tänne paikan päälle tulemisesta. Tästä tulee vielä tallennekin, mitä sitten voidaan teillekin jakaa. Ja Mirjam ja Pia laittaa teille vielä jälkikäteen materiaalia sähköpostiin. Haluatteko te Mirjam ja Pia vielä sanoa tähän loppuun jotain? Mä voin esittää sen yhden kysymyksen, mikä tuolla on sitten ihan viimeiseksi, mutta jos porukan pitää tästä lähteä, niin haluatteko vielä sanoa jotain tähän loppuun? No, me varmaan kiitämme, kumarramme. Hienoa viettää teidän kanssa yhteistä aikaa. Toivottavasti Antti oli sitä, mitä odotitte. Ja mehän voidaan tehdä sillä tavalla, että me kuullaan, mikä se kysymys on, ja me vastataan siihen sitten siellä PDF:ssä. Mitä saatiin materiaalina. Joo. Hyvä idea. No, täällä on vielä Elinalta tämmöinen kysymys loppuun, että miten tunnetaitavasti ohjataan asiakasta keskittymään hetkeen ja käsillä olevaan asiaan ja olemaan rönsyilemättä? Tällainen. Mä otan tämän ylös. Hyvä. Tähän sen. Joo. Mutta hei, me voitaisiin alkaa päättelemään tätä webinaaria. Kiitos hirveästi kaikille ja mukavaa loppupäivää teille jokaiselle. Kiitos. Moi moi.